Vieläkö muistatte mitä kananmunat on? Kananmunan keltuaista. Sieltä. Hyvä. Siitä niin. Ihan rohkeasti vaan. Noin. Hyvä. Sinäkin uskallat tulla. Hyvä. Hienosti. Joo, pulputus käy. Joo, ei mua tarvitse pelätä. Ei mua tarvitse pelätä. Me syömään sinne mene. Joo, me syömään. Niin kasvat isoksi. Saat kyllä varmaan tipu. Noi, tulkaa syömään sieltä, tulkaa. Mä menen pois, niin ei tarvitse sitten pelätä edes sitä. Katsotaan, miten sitten siellä, tuleeko sieltä yhtään rohkeampaa nyt sitten. Vai menikö kaikki lähti karkuun? Pulputus käy vaan. Hyvä, hyvä.